mä voin tehdä tänään mun weekendin, koska mulla on nyt tällä viikonloppuna sävyturnaus ja kello on nytten 15.8 suurin piirtein perjantai-aamuna. Nyt on niin kuin jouluna vielä. Ja mut just laitan mun noin pelipaidat tonne mun harkkakassiin. Ja nyt mä voin pelata, koska mä en pelaa eväspelissä, vaan Inona pelaa siinä. Niin mä voin laittaa jotain muuta pelata kuin pelikamat, niin mä nyt laitan Adidaksen housut ja sitten tällaisen keltaisen peruspaidan. Ja sitten kun mä pelaan sen vikan pelin, niin sitten mä vaihdan siihen tietenkin pelivaatteet. Ja tervetuloa katsoa, että miten meidän pelit sujuu. Mä tosiaan näette mun Adidaksen housujen alle ihan perus mun noin niin kuin treenisortsit. Tai nää sortsit ja sit myös mun nää sukat, koska näet mun niinku näin mä voin laittaa, koska niin paita ei saa niinku näkyy, jos niinku mä oon vaihtopenkin. Ja mulla olisi 2 tuntia aikaa, koska mun Jojo tulee hakemaan mua 10:00, koska mä en saa paikalla viimeistään 11:00 ja ne pelit on Myllypurossa. Mä laitan nytten mun polvituen ja sitten nää pitkät housut ja sitten menen syömään ampalaa. Mä puhuin äsken, eli mulla on vaan tää jälleen kollari ja sit nää Adidaksen housut ja nyt mä menen syömään. Ja mä söin äsken tosiaan aamupalan ja mä katsoin sen saman päin YouTubeen, mutta mä en voi sitä kuvaa, koska mä kuvaan mun puhelimella, niin niin mä tulin petaan mun sängyyn ja kello on joku 25.09. Niin mä oon tässä vielä tunti aikaa suurin piirtein ennen kuin mä tulen hakemaan. Okei, niin mä pakkaan nyt mulle nää eväät, niin mä voisin niinku näyttää, että mitä mä otan evääksi ja sitten kun mä pakkaan ne. Nyt mä vien nää eväät mun reppuun ja sit mä oon melkein valmis, kun tänään mä pistän hampaat ja mun tän kello on nytten 9:30 ja se mun Jojo tulee hakee puolen tunnin päästä. Mä täytän nytten mun juomapullon ja sit mä pesen hampaat, niin sit mä oon valmis ja sit mä voin vaan ottaa. Me kierrellään täällä tavoitteessa sopingeen, mutta meillä oli äsken 1 peli ja se päättyi 1-1. Ja okei, meillä on kohta lämpöt ja sit meillä on peli, missä pelaa. Näin, sit sä oot auki.
Nyt on HFC-päivä 2. Mä heräsin äsken ja sitten mä puin. Mä taas voin pelaa ekassa pelissä, niin mä laitoin tän HFC-paidan ja sitten nämä mun adilakset. Ja kello on nytten 5-8. Mun jo tulee joskus tunnin päässä hakea mua jälleen. Mutta mä menen nyt syömään. Ja joo, mun tää voisi pakata mun laukku. Okei, okay, tässä on vielä tarkemmin, miten mä asun. Eli mulla on tää HFC-paita ja sitten nää alitakset. Ja sitten on tämmönen hieno rannake.